No sä tiedätkö, että sä et sotkenut koiraa? Yrität olla parhaiten sotkeutumatta niihin. Joo, jutellaan. Montako koiraa? Nyt 4. 4 samarrutusta. Ahaa, no miten hän on siinä laumassa? Se on selkeästi se vanhin on pomo. Joo. Ja se on selkeästi. Mä välissä yrittää sitä kummasilla. Joo. Se pyörähtää sitä. Ai niin, en olekaan. Se on se rouvakoira vai herrakoira? Aijaa, kaikkea. No se on hyvä. Minusta me aina saa olla rouvakoira. Just joo. Omakotitalo kerrostalo ja aidattu. Saat nää olla koska irti? Aina hyvä. Se on minusta maailman paras asia. Miten se menee ohituksilta? Niin, no pitäähän se olla komian näköisenä, että kaverit näkee. Joo. Mitä se parras on taas? No pikkusen PK-alkoholisen kanssa tehty jälkiä. Mutta 5-7-vuotiaat lapset. Just joo. Yrityy harrastus. Joo. Se on se kuuluu laukaukseen? Miten uutena vuotena ja ukkosella? Ei ole mitään, ihan rohunan päällä. Joskus penkillä valovalo. Eikä Ei. Et siinä on. Mitä se hyvin? Miska, tulla sanomaan terve, mitä koiralle kuuluu. Lähdettiin testiin. Täällä on koiran ja alkaa näin. Se alkaa tällä lailla. Hyvä juttu. Me aloitetaan tämmöisellä, mutta sitten me otetaan pehmeä. Miska, onko sulla oma liikkeellä? Ei ole kielletty, vai onko? Vähemmän käpillä ei. Nyt se vei sen. Koppa, tänne minä alan uudelleen. No nyt noin kauhea. Hyvä. Hyvä veto. Saat siis. Okei. Olihan mahtava. Olihan mahtava. Olihan mahtava. Olihan mahtava. Hyvä. Meillä on isompi lelu. Ota se pois, se on ikävä istunut. Ei ota. Tuossa koira pitkässä ulottimessa ja kulakutumissa vai.
istui ihan kertaan viikolla. Ja heti kun se kasvuun kehu. Oi, kuka hienosti! Oliko siellä parempi haju siellä maassa? Oi, ja sieltä takaa. Ihan likikeukkaan. Hyvä. Sillä on. Ja tänään sä saat korjata aina, jos jää jollain kasvumalle. Sen saa aina korjata. Okei. Täältä ilmeisesti lähdetään kävelemään tonne ja pysähdyt vähän. Sen jälkeen seisot. Tuleeko sulla? Kyllä. Saat mennä. Ota lyhyen hengen. Pysähdy! Eikö äiti auttanut yhtään? Eikö auttanut yhtään sinua? Ei. Mulla taaksepäin vähän. Tule. Tule tähän. Tule vaan. Ja kutsu. mistä? Tule! Tule! Niin, hyvä. Sitten lähdetään kierrokselle. Kierretäänkö talon takaa vai? Ei, tuostahan voi mennä tuosta väliin. Nyt on haalari alta ja tuolla käännyt tuolla nurkalla. Tulet sitten jos likihaalaria. Heti palaat takaisin. Ja tulee sinne. Oliko sulla tuo? Joo. Älä puhu sille mitään, kun jätät sen siitä vähän ylkäällä. Sitten me puhuu terassille, että se ei näe sinua. On ihan hiljaa siitä.
hirveetä. Eihän koivia hirveetä. Noin. Joo, tuleepa tänne. Mistä? Tuleepa tänne. Hyvä, mene vaan koiran luokse ja kehut sitä kun menet sinne. Noin. Noin, hyvä. Noin. Oli hyvä koira. Näytätkö siihen merkin vai näytätkö mie? Näytä se merkki. Okei. Ottaa tuolta vähän vauhtia. Joo. Ja sitten lähden kävelemään tonne. Ja ensimmäinen laukaus tulee liikkeestä. Koira pitkästä liikkeessä ja toiselle pyydetään pysähtymään. Ja ihan rauhassa kävelen, että älä kasu koira. No reipasta kävelyä vain, älä välitä itse laukauksesta mitään. Siihen voi pysähtyä, älä kato koiraa. Mitä Jenni sanoo? Leluja. Joo, tässä nyt näkee, että teillä on lapset lapsia ja koirat koiria. Että se ei ole ollut mikään ulkoeläin. Niin. Eli se oli tosi mukava sitä arvostella. Luetaanpa täältä, lähdetään täältä ihan lopusta. Ne pantiin laukaus varmaksi, pikkusen hätkähti, mutta kun se kuuluu laukauksen, niin kyllä se pitää nyt sen verran korvat putsata, että tietää, että sieltä tulee. Ei siinä ollut mitään semmoista pelon tuntua. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin. Siinä ei ollut mitään ongelmaa tulla lähelle. Tiesitkö, että se on kohtuullisen kova? Joo, se hyvin äkkiä rauhoittuu kaikesta ja muistaa kyllä, että mutta mikään ei sitä saa lopettamaan toimintaa. Toi haalarikin oli sen mielestä, ai niin se oli tuo haalari ja sitten se meni. Se ei ollut mikään itse asiassa se haalari siinä vaiheessa, vaikka se pelästyminen oli kyllä just paikallaan. Ja temperamentti, eli se mielenvilkkaus, miten se maailman kokee, tapahtumat, mistä johtuu ja miten siihen reagoidaan ja muuta, niin optimivilkas. Hän on ajassa ja paikassa läsnä ja osaa tehdä päätökset siitä sitten. Ja hermorakenne, se on tasapainoinen koira. On. Ja tämä on kyllä aikamoinen saavutus. Siis, tänä päivänä on aika vähän tulee kuitenkaan näitä tasapainoisia koiria. Mutta se oli joka paikassa, se palautui nopeasti ja se meni uuteen tehtävään ja toimi just niin kuin pitääkin, ottaen huomioon ympäröivän maailman. Eli se oli tosi mukavaa. Taisteluhalu, no se ei pysynyt se keppi ihan aivan aamassa, mutta sitä taisteluhalua. Sitä näkyy enemmän tuolla muualla kuin sen pelkän kepin varassa ja sitten saattaa olla, että me epäilet on sanottu, että ei aivan kaikkia tuolijalkoja syödä. Ja keppiä muutenkin. Niin se näytti vähän siltä, mutta kohtuullisen pieni ja se on +2B. Sehän on semmoinen, että jos sitä olisi enemmän, niin koirahan nauttii kuormittamisesta. Niin, ja se ei nyt ihan nauti, se mennään sillä leikin, että kun niin kauan kun se on hauskaa, mutta sitten sillä miestä vähän tuossa kokeilin, kun riittää tekee vähän pehmeämmin kuin miestä, kun mä olen paljon tappeluttanut koiria, niin se näkee, että heti kun teet vähän voimakkaammin, niin se sitten vähän pakittaa tällä, että ei mulla enää hauskaa, kun kuormitat. Mun kanssa oli enemmän hauskaa niin leikkiä. No niin, se oli +2. Terävyys tuolla seinässä. Sitten tulee +1 pieni ilman jäljellä jäävää hyökkäysolla. Sillä oli, vaikka sillä oli hirveä pelko päällä, sitten kun mä menen ihan lähelle. Muistatte, sitten kun se joutuu ihan tosissaan seinää vasten, niin sitten rupeaa tapahtumaan. Mutta se mikä oli miellyttävää, niin sen jälkeen kun keppi lensi ja mä pallastin takaisin, niin se oli heti kaveri. Eli siinä ei ollut mitään ongelmaa. Toimintakyky, eli sitä nyt mitataan
kelkalla, joka on uhka pimeässä ilman uhkaa. Pimeässä jouduttiin vähän auttamaan. Kelkalla se oli vielä parempi, mutta kokonaisuudessaan kohtuullinen plus 1A. Pistemäärä, te saitte 221 pistettä, kun me ei saatu mistään vähennettyä. Siis niin? 221 pistettä. Mähän sanoin, että se muuttui mun käsityksen rodusta täysin. Ja yksi mikä on hauska tässä koirassa, jos sä katsot sitä, niin se pystyy tuolla hännällä lausumaan vaikka runoa. Niin on. Se ilmentää aivan itseään koko aika sillä hännällä. Ja pikkusen korvilla myöskin, että se on semmoinen kommunikaatioväline, että se käyttää aivan oikein. Esikoirissahan on paljon sitä ongelmaa, sitä ongelmaksi sanoo, että ne ei ole juoksuttaista. Siellä on pidättyväisyyttä enemmän tai vähemmän. Tässä testissä yleensä käy niin, että pidättyväisyys lähtee kasvamaan, koska ihmiset tekee hyökkäyksiä ja se vie sitten sen pohjan pois. Kun se on avoin, niin se kykenee palautumaan. Eli se ottaa järkevästi sen uhkan. Joo, no seinässä oli kauhea pelkotila, että mitä tässä tapahtuu, mutta niin kuin Riitta sanoi, niin sen jälkeen se kuitenkin palautuu, koska se on avoin. Eli se näkee ne merkit siltä ihmiseltä niin, että nyt se uhkaa ja nyt on tämä vaihe, että enää ei uhata. Mutta sitten kun sitä luoksepäästävyysongelmaa on, niin se ei enää kykenekään palautumaan niistä. Ja sitten mennään sinne pelkoaggression puolelle, jos kykyä semmoiseen on, taikka sitten pelätään vain niin railakkaasti, että kaikki alkaa kaatua päälle. Se menee ihan tarkistamassa, että minulla lääkitys nyt kohdalla. Ja hyvin ohjaat sitä niin kuin sillä tavalla, että kun sulla on reipas tyyli ohjata, niin et jää sitä haaveilemaan, vaan kävelet, se saa hyvin tukea sinusta. Hyvä. Kiitos. Kannattaa viedä kotiin. Kiitos. Miten Sällin kanssa